Olen saanut haastateltavaksi tähän Anne-Mari Lappalaisen. Anne-Mari suorittaa Ylä-Savon ammattiopistolla johtamisen erikoisammattitutkintoa. Kerrotko vähän itsestäsi, työstäsi ja taustastasi? Joo, eli minä olen Lappalaisen Anne-Mari ja toimin tällä hetkellä tässä Ylä-Savon sote-kuntayhtymässä tukipalvelupäällikkönä. Joo. Ja mun työhistoria on semmoinen, että mä oon 2010 vuodesta ollut täällä julkisella sektorilla ja sitä ennen 20 vuotta yksityisellä sektorilla erilaisissa tehtävissä. Ok, no niin. Nyt olet mukana tosiaan tässä Ylä-Savon ammattiopiston johtamisen erikoisammattitutkinnossa. Opintoja on takana noin 9 kuukautta. Mitä asioita, mitä koulutuspäiviä sulla on erityisesti jäänyt mieleen? No kyllä mulle ehkä näistä opinnoista, mitkä oli itselläni mulle tavoitteet, joo, niin tykkäsin näistä henkilöstöhallinnon osioista. Joo. Ja erityisesti se insights ja siitä, joo, saatu hyöty. Ja sitten vielä nostasin esille vanhan kokeneen Jorma Räsäsen. Räsäsen osiot sitten. Eli siellä käytiin läpi omaa johtajuutta ja johtamisfilosofioita. Ja yksi tehtävähän tässä on ollut se oman johtamisfilosofian, oman johtajuuden kehittämissuunnitelman kirjoittaminen. Olet sen tehnyt. Mitä sait siitä irti? No, sain siitä aika paljon irti. Siinä vaiheessa, kun rupesin sitä tehtävää tekemään, joo, en ehkä ymmärtänyt, mitä tulen saamaan siitä irti. Niin. Mutta koko mun tavoite näille jetti-opinnoille lähdin hakemaan täältä sitä, että työympäristö, työpaikat, työvälineet, menetelmät muuttuu, ne elää valtavassa muutoksessa. Joo. Ja se, mitä itse olen itse pohtinut, että mitenkä itse suoranainen esimiestyö, joo, muuttuu. Onko se muuttunut? Mm. Paljonko se on muuttunut? Ja mitä siinä on muuttunut? Mm. Ja tavallaan näitä asioita pohdin ja mietin siinä oman johtajuuden kehittämissuunnitelmassa. Kyllä tehtävä on vienyt sinut tärkeiden asioiden äärelle hyvin omakohtaisesti. Kyllä, kyllä. Tämä on ollut yksi näyttö tässä. Ja tähän tutkintoon kuuluu muitakin näyttöjä. Niin mitä ne sun näytöt on ollut? No mun näytöt on ollut hyvin, ne on arkipäivää. Eli voitko vähän avata? Ne on tavallaan semmoisia asioita, mitä meillä tässä sote-kuntayhtymässä ja varmasti monessa muussakin organisaatiossa tehdään ihan luonnostaan. Joo. Ja nämä mun näytöt oli tavallaan tämmöisistä osa-alueista otin, on hyvin erilaisia. Joo. Riskinarvioinneista, joo, miksi niitä tehdään, mikä niistä saatu hyöty on. Joo. Talouteen, rahasta pitää tänä päivänä luonnollisesti puhua jokaisessa, joo, työpaikassa ja työympäristössä, myös kuntasektorilla. Kyllä. Käytiin talousarvion suunnittelua läpi, siihen, joo, liittyviä asioita. Kehityskeskustelu oli yksi näytön osa-alue, joo, ja semmoinen, mikä palveli hyvin paljon tätä meidän organisaatiota ja tätä mun omaa tiimiä, joo, niin tämmöinen kuin toiminnan mallinta. Okei. Ja se tarkoittaa hyvin lyhyesti, jos sitä avaan. Se tarkoittaa, että kun meillä on palveluita, me, joo, tuotetaan palveluita. Joo. Ne palvelut kuvataan, avataan prosessityökalun avulla. Hyvä. Ja tämä prosessityökalu ja nämä kaikki kuvaukset tulevat sitten niin sanottuun toimintakäsikirjaan, aivan, joka ohjaa meidän työtä ja mistä syntyy asiakkaalle tuotettava palvelu. Aivan. Elikkä sä jouduit tietyllä tavalla menemään vielä syvemmin siihen oman vastuualueeseen ja johtamistyöhön. Kyllä, ja kyllä. Tuli joku työkalu, mitä pystyit sinne sitten hyödyntämään. Kyllä, mutta ehdottomasti nämä näytöt on ihan osa tätä arkityötä. Sä elät sitä. Kyllä, mä elän sitä. Kyllä. Sä saat siihen arvion sun, kyllä, kollegoilta ja esimiehiltä ja sä elät sitä koko, kyllä, ajan. Se ei ole mikään ilo. Ei niin. Tämä onkin hyvä tarkoitus. Ja sitten tähän liittyy tämä kehittämisprojekti. Kyllä. Mikä sun aihe on ollut? No mun oma tämä kehittämisprojekti liittyy kanssa meidän arkityöhön. Joo. Tähän arkipäivään. Ja mulla on monta yksikköä tässä, erityyppisiä yksiköitä, ja yksi yksikkö on sitten hankintayksikkö. Joo. Ja sieltä tiimin kanssa mietittiin, että mikä olisi nyt semmoinen asia, mitä meidän pitäisi nyt miettiä tai kehittää, mistä voisi syntyä tämmöinen tehtävä sitten niin kuin luonnostaan. Niin me, joo, otettiin tämmöinen sisälogistiikan tarkastelu. Aivan. Ja se työ on tehty ja sitä ollaan, se on siirretty käytäntöön.
Sä oot hirmu tehokkaasti saanut tehtyä nämä kaikki opinnot. Se ehkä selittää sitä, että ne ei ole irrallisia, vaan on oikeasti tästä meidän arjesta poimittu. Niin. Sä hyvin nopeasti niin kuin hiffasit sen, että mitä tämä tämmöisen niin kuin näyttötutkinnon tekeminen tarkoittaa. Miten sä teet vaativaa haasteellista johtamistyötä, niin miten tämä opintojen ja työn yhdistäminen on onnistunut? No se on onnistunut erinomaisesti ja tosi hyvin. Ja mä itse sitä mietin, että mikä siinä on, että miksi on mulla ehkä tässä työssä ja juuri minulle onnistunut, niin ehkä semmoinen mun kirkas ajatus on siinä, että ne ei ole erillisiä asioita. Mm-hmm. Ne on sama asia. Että eihän me lähdetä minnekään koulutuspäivälle tai koulutukseen tai opintoja tekemään vain niiden takia, vaan nehän liittyy siihen tämänhetkiseen työhön tai mahdollisesti joskus tulevaan. Kyllä, tuo... Niitä ei voi erottaa. Ei, tosi tärkeä oivallus just niin kuin opintojen kannalta. Ja niiden hyötyjen kannalta. Kyllä, kyllä. No sä oot nyt joutunut pohtimaan, saanut pohtia paljon hyvää johtajuutta. Niin mikä sinun mielestä tämän päivän hyvän johtamiseen kuuluu? No hyvään johtamiseen kuuluu minun mielestä ja tulevaisuudessa entistä enemmän se semmoinen itsejohtajuus. Mm. Ja olet sinä johtaja asiantuntijatehtävässä jossakin projektissa, tai perinteisesti ajatellaan, että johtaja on aina esimies. Joo. Niin se on myös tavallaan palvelua. Joo. Se on työtä. Kyllä. Ja kuka tekee sitä missäkin roolissa, niin minusta se on tärkeää pysähtyä sen äärelle, että kenelle sitä tekee siinä johtajan roolissa. Mm. Ja se on yksi asia siinä tehtävän kokonaisuudesta, yksi perustehtävä toimia myös siinä roolissa. Aivan, eli tämä palveleva johtajuus. Kyllä. Joo, erinomaisen tärkeitä hyviä pohdintoja. Haluaisitko jotakin vielä sanoa tästä meneillään olevasta koulutuksesta, ryhmästä tai jostakin? No, mä oikeastaan voisin kannustaa kaikkia tähän jettiin, kenellä pienikin kiinnostus herää. Joo. Tämä palvelee hyvin laaja-alaisesti esimerkiksi, ketkä ovat vasta tulleet tiimivastaaviksi, ovat tuoreita esimiehiä, mutta sitten myös tavallaan meitä. Mullakin on henkilökohtaisesti pitkä esimieskokemus, mutta tästä saa kaikki jotakin. Ei, tätä ei voida vaan tietysti pelkästään rajata kenellekään, vaan tämä aidosti palvelee kaikkia. No toi on kiva kuulla, että kun on tahto oppia, niin siitä on mahdollisuus niin kuin sitä työvälinettä ottaa. Kyllä. No hei, kiitos tosi paljon tästä haastattelusta. Kiitos.